raportista on mennyt huonompaan suuntaan, vaikka Suomessa on ollut tavoitteena pysäyttää lajien uhanalaistuminen ensi vuoteen mennessä. Pääministeri Theresa May varoittaa, että Britannian EU-ero voi peruuntua, jos sopimusta erosta ei hyväksytä. Britannian parlamentin alahuoneen on määrä äänestää erosopimuksesta viimeistään ensi viikolla. May on aiemmin sanonut, että jos sopimus kaatuu äänestyksessä, seuraavana päivänä äänestetään EU-erosta ilman sopimusta. Jos kansan edustajat torjuvat myös sen vaihtoehdon, äänestetään Brexitin lykkäämisestä. Jos sille tielle lähdetään, niin ei koskaan lähde EUsta, May sanoi. May kehotti EUta vielä viimeiseen ponnistukseen uuden kompromissin löytämiseksi. Jaha. Taskulamppua tuosta. Ottolampua. LED-lamppua tuossa kattelin. On se LED-lamppu kadonnut taas johonkin. Joo. Emäntä sanoo, että oikean puolen jarrut vinkuu. Perään nyt Jussin toive Afrodikko, Naalia ja hidas 5. Jaha. Ensimmäistä tämän Ilveksestä toki ehkä vielä pelaa. Operoija. No niin. Taas vaihtaa kanava eri paikalle, kun rupesi tulemaan musiikkia, niin taas sitten, jos se soi tuolla taustalla, niin teosta itkee sillä takana. Tai YouTube sanoo, että se on jonkun muu oikeus. Vitut oikeuksista taas tuntuu sen. Jos ajatellaan, että joku tekee, kuuntelee tällä lailla samalla radioa, ja sitten siellä soi musa taustalla, niin siellä radiosta tuleva musiikki, josta on maksettu teostomaksua jo. Niin miksi sitä pitäisi sitten vielä lisää jollakin maksaa rojaltia siitä, kun se kuuluu videon taustalla, vähän niin kuin televisio näkyy videon taustalla. Lapsellista touhua. Juosta sitten laittaas koko ajan niitä radioa pois päältä tai eri kanavalle, ettei kuulu vaan mitään musiikkia. Onpas. Pyöriipäs huonosti. Mulla ei ole edes uutta jarrupalaa vielä. Tätä. Oho, täällä on tätä. Toiselta puolelta. Joo. Niin. Kankea. Tähän se on kankea. Justi oli katsastuksessa ja silloin kaikki oli kunnossa, jarrupalat ja kaikki. Joku hätä täällä nyt on. Tätä nyt tuohon kankeet oikein muuta hätää voi olla, kun kulunut jarrupala tai jarrupalan jarruosa on lähtenyt irti tai
Nyt tarttis kyllä valoa. Muuta ei tuu kyllä mitään. Sisäpuolinen jarrulla kun ainakin ihan uralla. Kiva. Joo. No, mihin sä menet? Tuolla. Täällä on joku jarru koko ajan päällä. No joo. Sinne. On pakko purkata tuonne väliin. On kyllä haastaa. Tässä on melkein tsekata tuo irti tuo. Joo, nyt on sellainen pieni problema tässä korjaamishommassa, että mulla ei nyt oo uusia jarrupaloja tähän varattuna, kun mä arvelin, että siellä voisi joku muukin olla. Ja taas sitten jos tällä nyt uuden jarrupalon laittaa, täällä on vähän tullut uraa tänne taakse. Ja menee vähän pilalle sitten ne jarrupalakki, että pitää nyt miettiä, että vaihtaako levyt samalla ja jarrupalat, mutta tällä nyt pitäisi huomenna aamulla päästä ajoon, niin nyt pitäisi sitten tehdä sen verran tähän, että olisi nyt ainakin joku jarrupala, kun tuo takimainen jarrupala näyttää olevan levyllä. No silloin kitkapintaa yhteen, niin mä veikkaan, että siellä on ollut kitkapintaa, mutta se mikä tässä on kätevää, niin tänne kulmaan on tullut kiillottumista ja mitenkä sinne voi mitään kiillottumista tulla, kun jarrupala ottaa vaan tähän kohtaan. Miksi tää kiiltää täällä? Mitä tässä on oikein tapahtunut tälle levylle? Tää pyörii osa. Miksi tää on näin täällä? Juoksee vielä tähän puolella. Juoksee tullaan kätevästi tähän. No. Ei kai siinä muuta kuin ottaa irti. Onkohan tähän vielä näihin? Edes käytettynä noita paloja.
nuotahan me eikä... Koskahan mä oon tähän oikein vaihtanut levy? Joo, tämän puolelle levy tuo jarrupalo ihan ok, mutta sisäpuolelle on kulku. Onpas kätevä, että nämä vanhat erot, nämä ei tekisi mitään. Tämä voisi olla vielä ok, mutta on vielä ihan hyviä jarrupaloja sillä lailla, että hyviä, ei ne nyt hyviä ole, mutta mulle ei liian tee mitään, kun joo, tässä on käynyt silloin tämän kerran, että kyllä mitään, jos ei ollut mitään vanhaa jarrupalaa, niin. Miksi tää kiristyy näin pirusta? Vähän niinku tää olis jarrulevyinen niinku täysin suorata jarrulevyinen. Ja kohtaa se ottaa kiinni tuosko. Onko se taas semmoista vaikka ottaa? Tähän sille on tapahtunut. Joo, nyt olisi semmonen hyvä juttu, että olisi edes jonkinlaiset jarrupalat niin varalle, mutta ei tarvinnut olla minkäänlaisia varalla. Täytyypä sanoa, että nyt oli kyllä säkä. Täällä on vanhat etujarrupalat tallessa. Nämä on kaikki volkkaasti jättänyt talteen, mitä tosiaan on vaihtanut. Ja nyt siellä on ihan pellillä tuo jarrupala. Niin. Tästähän ei tule enää kaveria. Tässä on melkein uusi. Ei nyt ihan, mutta täällä on vielä... Mitä tässä on? 8 milliä pintaa. Tuossa on 8 milliä. Tää on aika lailla loppu lähtee liimauksesta. Näyttää olevan jousotkin vaihdettu silloin ja ostettu 2014. Eli nyt eletään 19, niin silloin on viimeksi vaihdettu jarrupalat tähän autoon. Ja sitä ennen, 2014, niin tähän ei ole vaihdettu ei kertaakaan paloja. Auto on ostettu 2007, niin alkuperäisillä jarrupaloilla ojettu silloin niinku 3 ja 7 vuotta ojettu alkuperäisillä. Nyt nämä tarvikkeet, niin niillä on ojettu nyt sitten 14 ja nyt sitten tähän niin 5 vuotta suunnilleen. Tietenkin ajokilometriä on tullut nyt enemmän. Nyt ajetaan paljon enemmän autolla kuin silloin. Että en nyt sitten tietäisi mennä sanomaan, että kummat niistä just onko sillä paljon merkitystä tarvikkeella vai alkuperäisellä, mutta näinhän tämä nyt otetaan puikot irti ja vaihdetaan nuo vähän kuluneemmat paremmat jarrupalat tilalle. Ainakin siksi aikaa, että saa uudet jarrulevyt ja sitten hankitaan uudet palakkeet. Tähän väliin pitää vähäksi aikaa pärjätä näillä ei niin uusilla. Pieni pikku vaiva tässä nyt, että saa vaihdettua nuo. Tosiaan pikku vaiva, että saa vaihdettua nuo jarrupalat. Sitten taas mä oon tästä päin. Eihän se pitäisi tuosta vähän irrottaa. Muista olikohan. Joo, tuosta. Irtoo. Tuo jousi.
vuosi tuosta ensin. Näitä on niin harvoin tarvinnut mun vaihtaa tosiaan. No aika hyvä. Nämähän kanssa nämä jousut yleensä vaihdetaan samalla kun vaihdetaan nuo jarrupalat. Niin pitää nyt sitten katsoa, että onko nämä jousut, jotka täällä taskussa, niin paremmat kuin nämä. Paremmat kuin nuo, mitkä nyt on tuossa paikalla. No. Jotenkin valoa tuntui sanoa, että sitä saisi aina olla enemmän. Mutta on tuo yksi tuikku tuossa ja niin tuntuu, että sen kanssa pitäisi pärjätä. Tuo yhden tuikku. Tiedä, onko tuolla välissä jotakin. Näkyykö katsojat mitään, kun mä oon tässä edessä? Mutta voi tällä vähän varovasti täältä venytellä tätä, että saa tänne tilaa vähän tänne. Näin niin. Ja menee tuo jarru mäntä tuolla edellä sitten ja näin varovasti. Se on hyvä ruuvimänssi, niin se kestää vähän vääntää, ei se mene vinoon sitten vielä siinä. Jos varovasti vähän kääntelee. Voisit vaihtaa vähän tiukemman meisselin siihen tilalle, niin. Niin. Meillä on tämmönen vähän tiukempikin tähän hommaan. Ei ota itseänsä kun vähän vääntää. Pikkusen vielä avataan tuonne jarru. Mäntä saa mennä tuolla edellä. No, siellä on tilaa. Ja tosiaan kun laitetaan sinne se vähän käytettynä. Tuo liikkuu hyvin ja tuo liikkuu hyvin tuossa. No niin. Okei, muistan, että mitenkä tämä täältä irtosko. En tiedä, oppisiko sitä koskaan, jos tekis volkkarihuoltoja työkseen, niin näitä koko ajan. Kai ne koot oppis sitten, kun sitä riittävästi niitä tekis. Se kyllä tämäkään. Jos miettii, että mitä tällä nyt tekee, että mistä mä saan tää. Mistä mä saan tää saada, että tää ei pyörittää. Pyörii mukana. Vähän ei niinku. Tää on vähän tommoista niinku leikkimistä tämä homma taas. Muistelisin niin, että kun se jousi ottaa irti, niin nämä puikot saa lyödä täältä läpi. Eli se jousen tuosta, mutta vähän ihkeältä kyllä näyttää. Voisi sitä nyt vähän kokeilla kopsasta, mutta joo, kyllä nyt pitää varmaan kurkata sen verran korjauskirjaa, että katsoa, että saako tätä. Mä muistan, että mä oon sen kerran hajottanut tuon koko paketin.
oli ne tapit niin jumis, mutta katsotaan, onko sulla muita mahdollisuuksia. No joo. Nyt tosiaan muistankin, mulla on tää Volvon tosiaan kun Volkswagenin purku tai korjaussopas Heinesiltä ja Alfameri anteeksi. Ja olihan täällä ihan selvästi, että kyllä mä niin muistan, että jarru pidikejousi irrotetaan ja sitten jarrupallot lyödään irti sillä, että nää tapit tästä lyödään pihalle. Ja samalla sitten muistin se, että sehän on ihan hirveä homma, kun ne jumittuu yleensä tähän se pää. Niin täältähän ne reikien kautta tulee pihalle sitten, mutta ne jumittuu nuohon kohtiin yleensä nämä tapit, kun ne ruostuu nämä tapit tänne kiinni. Ja mä en ymmärrä mitä helvettiä ne saksalaiset on tuossa oikein miettinyt. Tää on varmaan muuten toimisi ihan hyvin, jos joka vuosi kävisi nää ronklaamassa irti nämä tapit ja hinkkaisi ne puhtaaksi kautta vaihtaisi uudet. Ja silloinhan tää toimisi, mutta sitten kun sulla autolla oikeasti ajetaan vähän aikaa, niin sittenhän tää alkaa olemaan problema, kun ne tapit on koko ajan jumissa. Niin, tätä nyt vaan neuvottiin vähän takottelemaan. Sanoisinpa vaan kyllä, että tapinpää on linta sen ennen kuin nämä on irti. Niin sen takia mä oon joskus sitten joutunut purkamaan tämän koko paketin. Eli täältä nämä pultit irti täältä takaa ja nyt lähtee koko tää paska irti, niin sillä lailla tämä on joskus tehty. Koko tää paketti irti täältä, 2 isoa pulttia tuolta takaa, niin lähtee koko nippu irti. Ja sen jälkeen pääsee koluuttelemaan sitten kaikkia näitä osia toisistaan irti. Mutta se, että nämä tapit tuolta lähtis nyt irti, niin joo. Pieni kysymysmerkki. No, jarrupala olisi kyllä hirtinyt hyvin täällä. Joo, siitä on sitten jarrupalasta lähtenyt koko levy pois. Tai jarrupalasta se jarruosa. Eli siis käynyt tällä lailla, että on lähtenyt koko tää jarru kitkapinta pihan pois. Ja sitten on jäänyt pelkkä levy tilalle. Ja sitten kun jarrutat, niin sitä on hirveä kihinen ja sehän pilaa koko tää jarrulevyn sitten. Tai siis irtoaa. En tiedä sitten, oliko vaan aika, mutta joskus vaan tuntuu siltä, että musta ne on vähän liian kovilla niissä katsastuksissa, kun nämä autot. Jos ajatellaan sitä iskaritestiäkin, kun mennään siitä koko auto täräjää, että kaikki osat tuntuu tippuvan lattialle. Niin mä en ainakaan ikinä aja semmoista tietoa, joka niin täryyttää. Ja jos rupeaa täryyttää, niin vähän himmaa heti niin kuin tuntuvasti. Ja mä en tiedä sitten, että montako 1000 kilometriä sellainen iskaritesti niin vähentää auton eli-ikää, näitä iskarien eli-ikää, kun ne sinne tärytetään sinne koneessa pilalle. Ainakin tuntuu siltä, että ne menee sinne pilalle. Joo, en tiedä pitäisikö sitä pikkusen kokeilla. Mulla on tuolla semmonen puikko, millä voi tuohon päähän lyödä. No, tässä kävi taas ihan se perinteinen. Mä oon 3 ostanut semmoista lyöntipiikkiä, ihan uutta semmoista
johon on pieni massa, että saadaan löydä pisteinen, kun rupeaa porakoneella poraamaan reikää metalliin. Niin ne on kaikki ne 3 nyt kateissa. Niitä ei ole palautettu omalle paikalle, mikä ne kuuluu. Niin kuin sanois, että ei lupaa sitten vähääkään. Joo, joku pässi tämänkin jarru on keksinyt. Mun mielestä jos keksitään hyvä jarru, joka on pitkäikäinen ja kestää hyvin käyttöä, eikä mene tällä jumiin, niin mun mielestä sitten pitäisi tehdä sellainen laki, että kukaan muu ei tee enää minkään muunlaista jarrusysteemiä, vaan se on se yksi, joka on todettu toimivaksi ja hyväksi, ja sellaisia tehdään sitten. Mä sanon, että ikinä ne ei tuolta läpi mene. Se on sitten ihan varma. Tuo on yhtä puuta, muun muassa tuo puikko tuolta. Tästä kun katsoo. Tuolla on tuollaista. Mitähän siinä nyt sitten kertyy nuo puikkoihin tuollaista kätevää. Kätevä pinta tuolla. Se ruostetta sitten. No mitäs? Joo, musta vähän nyt rupeaa tuntua siltä, että tässä joutuu ottaa koko paketin irti. Mitäs tuosta no irtos? No kun repi irti, niin irtos tämä paketti tästä ympäriltä. Nämä kun irrotti, auttako sinne sitten mitään vielä siinä irrottamisessa? Puikot ei sieltä lähde. Pyörii hyvin. Joo, tuostahan se aukeaa, kun nuo vetää auki ja mitä sieltä nyt sitten tipahtaa. Siinä on vaan se, että jos tuon ottaa irti, niin tuo putki on vähän sitten siinä likillä. Että.
Kyllähän tällä nyt yhden pikkureissun pystyisi näinkin ajamaan, kun ei jarruta. Antaisi tämän paketin olla vielä tässä ja kävisi ostaa uudet puikot huomenna ja joopa joo. Ei lupaakaan. Joo. Kattelipahan tuossa vaan, että tuolta löytyi vanhat puikot. Nää oli varmaan ne, mitkä siellä on ollut alun perin. Tää on just saman paksusta. Nää on ollut täällä kans jumissa. Täällä on edellisellä kerralla annettu rälläkkä. Yhtään en kyllä muista, että minkähän tekee tää ihan tosta päästä katkaistu. En tiedä. Mitä järkeä tuossa on ollut noin lyhyesti katkaistu? Onko näistä? Kyllä nää mun mielestä justiin samanlaista tavaraa on. Kätevää. Tuohan on tulossa aputyökaluilla, vois vähän kokeilla, mitä se sanoo. Tässä on massaa, niin se menee ihan pilaa jäätä, sillä voi vähän kokeilla kopaa. Ei lupaakaan. Niinku yhtä puhta. Vai tästä menee tapit vaan lintta. Sekin tuntuu pikkusen järjettömältä tehdä tällaisia jarruja autoa, mihin ne tapit lyödään raudan läpi 4 paikkaa. Menee tiukan raudan läpi ja se nyt tietää mitä se tekee, jos ne vähän aikaa elelöi ruosteen ja suolan ja suolan sekaisten aineiden kanssa, mitä tulee maantieltä, niin nämä elää tässä ja ruostuu siihen kiinni. Tällaisessa on mitään järkeä. Kyllä nuo jarrupalat tuolla pysyy vähemmälläkin. Ei tuolta mihinkään katoa, vaikka se reikä olisi pikkusen väpäämpi, että siinä olisi pikkusen enemmän näissä reijissä väljyyttä. Tai sitten kokonaan eri lailla tehty tämä, että se ei ole tällainen tyhmä. Takapäässä on järkevästi. Musta ne olisi voinut olla ihan samalla lailla takapäässäkin. Tiedä sitten mikä niillä on ollut mielessä siellä, kun on tällaisia päätöksiä tehnyt näin tehnyt. Joo, pikkuset aina meni hankalaksi. Nyt pitäisi saada sitten joo, se on vähän semmonen homma nyt, että ei kannata kyllä vaihtaa nyt tällä kertaa. Joo, kun tätä nyt oikein miettii, niin nythän tässä on semmonen probleema, että tää insinööri
kuusipäät, jotka on tämän keksinyt aikanaansa, niin niillä ei ollut kyllä käytännön ajatuksia yhtään, niin kuin mä jo äsken sanoin. Niin tässä on nyt semmonen, että jos mä nyt tämän paketin avaan, eli otan tämän osan tästä pois ja sitten tiputan nuo pois, niin mulla silti jää vielä käsiin se ongelma, että mä en saa näitä ehjänä, näitä vanhoja tappeja pois tästä paketista. Se on niin jumis tuolla, että näitä pitää aika lujasti koputella, että ne saa tuosta läpi menemään tästä raudasta tämä. Että se lähtee tuonne päin. Niin. Ne on mutkalla ja mä en niitä saa sitten enää takaisin siihen, että mä voisin että vois laittaa ne vielä takaisin nää tapit ja ne vielä olisi siellä niinku turvalliset. Koska tätäkin tappia kun tässä katsoo, niin mä oon tätä silloin viimeksi aika lailla oukarunut. Tää on tästä uran kohdalta niin lähtenyt taipumaan. Tää toinenkin on ihan hivenen kanssa lähtenyt taipumaan siitä kohtaa. Että tätä ei saa tuolta tätä tappia ehjänä nyt. Että pystyisi tuo homman tekemään. Että vaikka tämän saisi purettua, niin mulla ei ole tähän uusia tappeja. Nyt pitäisi melkein odottaa huomista, että pääsee käymään kaupassa, mihin näitä löytyy. Ja tosiaan tämä ei nyt... Näin siinä nyt vaan menee, että se on nyt ajettava pelkällä tuolla jarrulevyn seljällä. Eli tarkoittaa sitä suomeksi, että ei jarrutella. Eli vaihteistolla jarrutellaan ja sitten vähän käsijarrulla. Tai yrittää sillä vaihteistolla vaan jarrutella, tai käsijarrulla jarrutella ja vaihteistolla himmailla sitten risteyksiä. Se aika, että saa tuon palan tuonne, koska on tää nyt semmonen homma, että no ei tuolta tosiaan ehjänä lähäre ja ei oo. Vois sitten samalla katsoa niitä uusia jarrupaloja, että olisi ja kysyä paljonko ne jarrulevyt maksaa. Niin. Mutta sen voi sanoa, että oma auto-omistaminen ei ole halpaa lystiä, että kannattaa kyllä aina miettiä, kun auto itselleen hankkii vaivoiksi. Onko sille niin paljon tarvetta, että sellaisen kannattaa hankkia? Täällä maalla tietenkin se on pakko olla. Eikä se meidänkään perheessä, niin ei meillä mitään muuta mahdollisuutta olisi kuin omalla autolla liikkua. Eikä siihen oikein mikään pieni auto riitä tähän hommaan, vaan pitää olla aika lailla kuljetuskapasiteettia autossa. Jos 9 paikkaa sieltä pitää löytyä. Muistelin, että nämä jouset tulee jarrupalojen mukana uudet. Vai tuleeko ne sitten noita? Sinänsä tuo jousihan on ihan turha tuolla, kun no muutenkin ne tapit jumissa, niin sieltä mihinkään lähde. Se voisi olla hyväkin, jos ei pistäisi sitä, jos se vaikka sattuu siirtoa. Tämä oli vähän tällainen turhauttavaa tämä homma nyt, kun tälle asialle voi mitään tehdä. No, levy on jo muutenkin pilalla, että sillä nyt ei ole mitään merkitystä enää, mutta se, että olisi nyt mukavampi ollut ajella tästä huominen ajo ennemmin, että jarrulevythän on kohtuullisen helpot vaihtaa, että otetaan 2 pulttia irti, niin lähtee tää koko paketti pois tästä. Sitten tuo 1 pultti irti tosta, niin saa levyt pihalla. Ajaa saa. Jarruttaa ei voi.
olisi se tietenkin kivaa, kun oli sen verran varausia kotona, että voisi saman tien laittaa lyöntiin. Ei tarvitsisi itkustella tämä osia odotellessa. Voisi tämäkin ajan olisi voinut käyttääkin muuten, kun olisi tiennyt. En muistanut kyllä ollenkaan, että tämä oli näin paskamainen tämä jarrujen palojen vaihto volkkari. Olisi kyllä mietitty, en tiedä pitäisikö tehdä semmonen homma, että ostaa käytettynä nuo jarrulevyt. Satuin tuolla eräässä paikassa näkemään, siellä on volkkareita aika paljon markilla. Ja niin yhdessä oli, mä väitän, jokaisella maata pitkin makassa volkkari, että siellä on paremmat jarrulevyt oli kuin mulla. Oli paksuutta kunnolla. Niin kyllä ne käytetytkin jarrulevyt menisi ihan hyvin tässä. En tiedä mitä ne uudet maksaa, tää nyt katsoa. Se on vaan, jos sattuisi löytymään alkuperäiset jarrulevyt käytettynä, niin ne on vaan, väittäisin, että aika hyvät. Se metalli on vähän parempaa kuin, no en tiedä, onko parempaa kuin tarvikkeessa, mutta tietenkin sitten käytetys voi olla se, että ne on jo kerran rohanosta lattialta, että on tipahtanut tunkalta, niin se on kierros se levy valmiiksi. Sekä taas on hauskaa. Tietenkin jos ostaa uudet, niin ne on aina uudet sitten. Tää on vaan vähän ilkeä tämä auto. Sitä kun tähänkin autoon on nyt alkuvuoden aikana jo laitettu melkein 3 tonnia rahaa varaosiin ja töihin. Nyt mennään jarrulevyt, jos oikein hyvin ottaa sitä hommaa eteen ja jarrupalat ja nyt menisi aika paljon taas sitten rahaa. En tiedä. Pitää nyt yön ylitty miettiä, että mitä mä tästä käyn vastaan. Kysyykö jarrulevyä kanssa? Ne kumminkin maksaa. Varmaan jos jollakin perästä ostaa, niin ei varmaan 100 saa kappaletta. Tarvikkeet, en tiedä sitä mitä tarvikkeet maksaa sitä. Niitäkin on sitten eri hintaisia. Nyt mä oon sen verran kirjalla tuo vanne, että saa tiputtaa alas. No. Joo, aamulla pitää olla niin aikaisin ajossa. Sian pierämällä ajos, niin ei kerkiä sitä tekemään sitä vaihtoa. Toivottava tällaisella. Sääli. Silläkään tietenkään on mitään, vaikka ostais yhden käytetyn jarrulevy laittaisi vaan tälle puolelle. Ei se jarruteho muuta mihinkään, vaikka toisella puolella on vähän kuluneempi ja toisella puolella paksumpi levy. On kumminkin esteellä toimii se jarrutus ja se on, että se pinta-ala sen laskee sen jarrueron. Että kunhan vaan sama pinta-ala on molemmissa jarrulevyissä, niin se kyllä jarruttaa yhtä lailla molemmin puolin. Sen puoleen voisi tehdä vaikka nuukasti ja ostaa vaan toiselle puolelle käytetyn jarrulevyn. Sillä pääsis tästä pälkähästä nyt.
Juhu.